Hei, me ollaan nyt ollut kalastassa. Nää Otto on ollut siellä, onks Juuso ollut siellä? On ollut. Sitten Nelli on ollut. Onks Aurelio? Ja Nelli muuten sai jännän kalan. Kiisken. Sen nimi on kiiski. Ja se on muuten kummallinen veijari. Tämä. Koitas Juuso painaa tosta noin. Joo, en. Miltä se tuntuu? Piikikkäältä. Sattuu niin julmasti. Se on kiiski. Suolistus tapahtuu seuraavalla tavalla. Otetaan abborre, ahven. Työnnetään, otetaan hyvä ote, vaikka näin. Peukku tuolta suusta. Peukku tulee suusta. Sitten otetaan tämmöiset hyvät fiskarset sakset, missä on tuonne sahalaita. Tämä työnnetään tämän kalan aanukseen tuosta kohdasta ja tökätään. Ja sitten hiljaisin rauhallisin vedoin avataan vatsa nahka ihan tonne kitusiin asti. Näin. Pannaan veitsi tänne näin. Vasemmalle jalalle. Sitten kurkataan mitä se on syönyt. Hyvä. Siellä on maksa, siellä on munuainen, siellä on sydän, uimarakko, lapamato ja kaikkea muuta krääsää. Sitten tää suoli kunnon kalastajat syövät sen suolen näin. Koska suolessa on kaikkein eniten B-vitamiinia ja fosforia, josta saa havaa. Kokeile. Kyllä hitto, valuut on hirveet kalamassa. No niin. Ja näin tää on valmis. Sitten tähän pannaan suolaa ja syödään.